Teräs MC täällä ja tervetuloa Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 10. päivä ja taas uusi tehtävä odottaa. Tämä paikka muistuttaa vähän merenrantaa, elikkä tänään rakennetaan hiekkalinna. Ja tämä on totta. Tarvittavat välineet, tai sanotaan rakennusmateriaalit, saadaan aarrekirstusta. Ja ei muuta kuin hiekkalinnan rakentaminen alkaa nyt. Ja jos te kysytte, että mikä se semmonen hiekkalinna on. Hiekkalinna on hiekasta rakennettu hiekkaveistos, joka on linnan muotoinen. Ja hiekkalinna rakennetaan yleensä meren tai järven ääreen. Että joo. Hiekkalinna. Minusta tuo on ihan asiallinen hiekkalinna. Me onnistuimme taas. Mitä saamme tänään palkinnoksi? Arvoisat katsojat, kurkistetaan aarrekirstoon. Joo, palkinnoksi saatiin, yllätys, yllätys, hiekkalinna. Loistavaa. Ei tää tämän paremmaksi enää voi mennä. Että siis mennään ja asetetaan tuo hiekkalinna omalle paikalle. Meidän päivittäinen juhannushaaste on suoritettu. Keskikesän juhla on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta kuin näkemiin.